Laura Voutilainen, mukava, että pääsit moikkaamaan meitä tänne. Kiitos, kiitos. Kuuletko minä itseäni? Minä kuulen no niin, itseäni. Nyt kaikki. Sehän on tärkeää, että itseänsä kuulee. Että en mä niin, kuin... niin, se on justiin näin. Kiitoksia, kiva tulla ensimmäistä kertaa mun mielestä Radio Helsingissä omassa historiassa. Onko aika tyylikäs studio, aika tyylikkäät vermeet meikä? Aivan upeeta, siis vaan häikäisi, kun mä tulin tänne. Mm. Joka puolella ihmeellisiä asioita nähtävissä, niin kuin studiossa kuin teidän yllänne. Äsken kuultiin uusi sinkkubiisi Laura hoitaa. Onko Laura Voutilainen semmoinen, että sä hoidat? No kyllä mulla on sellainen, täytyy myöntää, että tässä on jonkun verran omakohtaisuutta tässä kappaleessa, että olen sellainen ratkaisukeskeinen, mutta myöhemmällä iällä olen toivottavasti oppinut jotain semmoista, että ei mun tarvi aina osata kaikkea. Onko sä ollut aina semmoinen vai onko elämä muokannut susta semmoisen hoitajatyypin? No varmaankin elämä on muokannut. Kyllä on ollut monenlaisia tilanteita, että missä on pitänyt keksiä, että mitenkäs nyt tästä. Mutta että kyllä se varmaan näin on. Ihan vaan vaikka siitä lähtien, että on pienenä roudannut selloa ihan itsekseen tuonne sellotunnille ja ei ole sillä, meillä ei ollut esimerkiksi autoa, niin kyllä se ihan linja-auto oli se, missä yksinään menin. Että siitä lähtien just, että ei... Et hyvin on pärjätty. Onko siinä pyörät vai miten sitä kuljetetaan? No ei siinä kyllä ole. Se on aika kevyt oikeasti. Se on vaan iso, mutta se on kevyt. Ison näköinen silleen, että se näyttää kauhean raskalta se toiminta, jos niinku vaikka 10-vuotias sitä roudailee selässään. Mutta kyllä se kuitenkin kevyt rakenteinen on ollut ja myöskin se kotelo, missä se kannetaan. Sä oot, Laura Voutilainen, ollut näissä musameiningeissä mukana aika kauan. 90-luvun alussa taisi tulla se ensimmäinen läpimurto sinkku. Ja sä oot jossain yhteydessä sanonut, että tämä naisartistin rooli, että se ei ole ihan hirveästi sieltä 90-luvun alusta muuttunut. Onko näin? Ai, onko mä silleenkin sanonut? Silleen sä oot joskus sanonut. No kyllähän se sillain on varmaan muuttunut, että et nykyään on paljon enemmän tämmöisiä niin kuin singer-songwritereita ja sitten, että on lähdetty niin kuin rakentamaan sitä tekemistä yleensäkin, niin siitä artistista, että silloin kun mä oon tullut kenttään, niin kyllä siinä on ollut paljon semmoista historiaa, missä on ajateltu, että tässä on tällainen sapluuna, mihin sä sopisit. Että kyllä mun mielestä niin kuin musa-bisnes on sillain, ainakin siinä niin kuin alkuvaiheessa niin jonkun verran muuttunut, että niin kuin ihmislähtöisemmäksi kuin siihen, että mikä on tarve. Ehkä tälleen näin. Ja sitten katsot, joo, sillä lailla, mutta ehkä sitten tuo itse niin kuin bisnes tai se musiikkiala sellaisena, niin se on kuitenkin kova laji edelleen ja siellä on niin kuin samanlaisia lainalaisuuksia kuin silloinkin. Minkälaisia ne on ne lainalaisuudet? Artisti maksaa. No esimerkiksi toi. Et kyllä no, se on niin laaja kysymys tuo, että toi tuli aika puun takaa, että täytyisi analysoida pitemmän aikaa. Mut kyllä se on niinku just silleen, että kun mähän olen tullut alalle sillä lailla, että mä jouduin siinä niinku alkuuralla niin olemaan ennakkotapaus esimerkiksi tämmöisessä niinku manageri kautta levyyhtiösuhteessa, koska mä olin semmoisessa pienessä levyyhtiössä ensin, jossa mä olin sopimukseni tehnyt. Ja sitten se oli tämmöinen riistosopimus. Ja nyt kuitenkin niin kuin näinäkin aikoina, niin kaikkea pitää tehdä aika halvalla. Et paljon tuotantoa tulee, paljon musiikkiohjelmia, paljon sitä sun tätä. Kyllähän siinä täytyy olla tarkkana sen artistin, että mihin se lupautuu alkuurallansa. Yhä enemmän täytyy olla tarkkana, että siellä helposti tulee niitä semmosia, niin kuin aloittelijoille tarjotaan vaikka jossain jonkun televisio-ohjelman kautta jotakin diiliä sille, että tässä sulle on kaikki. Että olen kuullut, että semmoista vielä on tapahtunut viime muutamia vuosia sitten. Mitä luulet? Jos silloin olisi ollut näitä kykyjen etsintäohjelmia, näitä formaatteja, missä laulaa lurautetaan tuomariston edessä, olisiko Laura Voutilainen nuorena ottanut osaa? Olisi kyllä ottanut osaa, mutta mä en ole varma, olisinko mä menestynyt sellaisessa kilpailussa. Miksi niin? Semmoinen kilpailu on niin erilainen tilanne kuin sitten se itse action, että kun ollaan yleisön edessä ja annetaan sille yleisölle niin kuin kaikki, mitä pystyy. Ja,
ja tota, on semmoisessa niinku interaktiivisessa tilassa, missä lukee koko ajan sitä, että se energia, mikä siinä yleisön ja esiintyjän välillä, niin se niinku oikeastaan ratkaisee ainakin mulla sen, että mitä siinä oikeasti tehdään. Että tuommoinen kilpailutilanne on pois siitä, siitä itse antamisen tilasta, mikä, mikä oikeasti tapahtuu, kun yleisölle musiikkia annetaan. Sä oot, Laura Voutilainen, ollut myös mukana Vain elämää TV-tuotannossa. Ja jotkut artistit, jotka siinä on ollut mukana, niin on sanonut, että se on ollut vähän semmoinen elämää muuttanut kokemus. Tai ainakin jollain tavalla, että suunta on, on jollain tavalla saanut vähän uutta potkua. Niin minkälainen kokemus oli sulla? No mulle se oli semmoinen puhdistava kokemus, että mä oon ollut siinä semmoisessa rajatilassa. Että tota, et, niin kuin, mulla on nyt ollutkin tässä jonkun aikaa semmoinen niin kuin menneen nykyisyyden ja tulevaisuuden semmoinen kuin taitoskohta. Niin, menneen ja tulevan taitoskohta. Niin, niin siinä, siinä se oli jotenkin todella hyvä hetki käydä niin kuin musiikin kautta muutamien kappaleiden. Tosi, että siinä oli hirveän vähänhän niitä lauluja siinä oli, mutta siinä oli kuitenkin sellaisia lauluja, mitä muut artistit esitti, että ne niin kuin osu siihen. Mä jouduin niin kuin kelaamaan sitä mun, mun elämää, niitä tiettyjä tärkeitä hetkiä, niin se oli mulle puhdistavaa ja välillä vähän raakaakin. Tuliko jotain uusia oivalluksia? No kyllä semmoista armoa tuli, että siinä kun se oli kieltämättä kova paikka oli se, kun Olli Lindholm veti ton kaksi karttaa tosi pelkistetysti, se oli semmoinen todella hyvä sovitus siitä. Niin siinä, siinä just niin kuin vilisi kaikki ne alkuuran vaiheet ja sitten siinä, minkälaisia ylämäkiä ja alamäkiä on tullut mentyä läpi, niin siinä tuli semmoinen jännä niin kuin armollisuus ja hellyys niin kuin itseä kohtaan. Sanoit, Laura, tuossa, että on jotenkin vähän semmoinen joku muutoskohta, murroskohta uralla tai elämässä, niin minkälaisesta murroksesta on kysymys? No ikään kuin mä oon ollut mä oon jo 25 vuotta, jos lasketaan siitä, että mä oon 17-vuotiaasta asti tehnyt vaikkapa artistiuraa. Ja tota, mä oon nyt 40 ylittänyt, niin useasti ihmisille tulee semmoinen, että okei, että onko mä niinku puolesvälis mun elämää. Ja tota, niin semmoinen kelailu, mikä tulee ihan varmastikin sisältäpäin, niin, niin että se ei ole mitään sellaista ulkoa opittua, vaan se kysymykset vaan tulee. Niin se on aiheuttanut semmoisen puhdistamistilanteen ja uudistumistilanteen. Et nythän mä oon muuttanut Helsinkiin ja jättänyt niin kun, sen edellisen elämän. En tietenkään lapsiani ole jättänyt eikä mitään muutakaan, mutta että semmoinen puhdistamistilanne on ollut ihan selvästikin ja uudistuminen. Ja tässä musiikissakin se kuuluu tämmöisenä niin kuin iloisuutena ja eteenpäin vievyytenä nyt tällä sinkulla esimerkiksi halutaan sitä edelleen tuoda esille, että tässä on niin kuin kova hönkä ja ilo päällä. Miltä se elämä muuten on maistunut täällä minimetropolissa? No kyllä mulla on oppimista paljon, täytyy sanoa, että virkistävää on se, kuinka pitää niin kuin, siis tottua tähän, että aina on vähän ahdasta ja aina vähän ruuhkaa. Ja kolmosen takaosaa ei mennä istumaan. Niin. Sekin ei. On pikkusääntöjä. Joo, just. Siellä saattaa joskus olla epämiellyttäviä tuoksuja nimittäin. Joo. Tota, mulla on noiden ratikoiden kanssa opettelemista, mutta onneksi on tää, niin kaikki nämä applikaatiot, minkä mukaan mä voin mennä. Mutta joo, olen luvannut itselleni, että julkisia käytetään paljon paljon enemmän. Silti mä tulin tänään tuohon autolla, koska selitän sen niin, että olen jatkamassa tästä eteenpäin. Niin just, ekologisuus ennen kaikkea. Mä oon samaa lahkoa kyllä, että joskus kun on oikein huono sää, niin sitten huomaa turvautuvansa yksityisautoilla. Joo, myönnetään. Huono juttu, mutta mä opin.
Mä hoidan sen, mä hoidan sen. Niin, josta Laura hoitaa, niin kuin biisissäkin sanottiin. Mitäs tuota, pitäisikö meidän siirtyä seuraavaan osioon tässä haastattelussa, nimittäin kiusallisten kysymysten esittämiseen? Tehdään näin. Apua. Eli nyt me esitetään sulle 3 kysymystä. Näihin ei saa vastata en tiedä tai en mitään ja niin edelleen. Nyt on pakko vastata jotain. Ja ensimmäinen... Saat vastata jotain. Jotain. Anna Kadia on tässä nyt ylituomarina, mutta ensimmäinen kiusallinen kysymys on, Laura Voutilainen, mitä maata inhoat? Mitä maata inhoan? Kuinka kauan tässä saa miettiä, että voitte järjestää jotain taustamusiikkia tyyppistä? Sieltä mielen päältä jotain, jonkun tyyppistä. No siis kyllä mulla tuli silloin, kun oli te, niin kuin Sotsin olympialaistilanteet, ja mä en sen saa dokumentin, kun sitä rakennettiin, sitä olympialaista aluetta. Ja mitä kaikkea se sitten vaati, ja mitä riistämistä, ja kuinka paljon korruptiota, niin kyllä mulla tuli sellainen, täytyy myöntää, inhoreaktio, että mitä hirveätä, niin kun se on tuossa ihan meidän vieressä toi Venäjä. Okei, musta on hyvä, kun tämä vastaukseksi, vaikka itse asiassa sitä maata ei sanottu sen takia, että Putin kuuntelee meitä. Mutta mä esitän vielä toisen kysymyksen, ja sen jälkeen tulee vielä kolmas. Koska viimeksi veit roskapussin roskikseen, kun se jo haisi? No tosta oikeasti aikaa. Nyt sanotaan nyt vaikka, että 2 kuukautta. Aikamoista. Musta on vähän semmoinen fiilis, että nyt tässä vähän pelataan omaan pussiin, koska me ei voida todistaa tätä. Meidän täytyy uskoa, että... Jotain niin. Voi tulkita siitä, että 2 kuukautta siis pidetään aina pitkänä. Totta. Niin, aina aivan. Totta. Aivan. Onko 2 kuukautta pitkä vai lyhyt aika? Se onkin se kysymys. Hei, sitä voi kysyä yleisöltä. 3 tiukka kysymys. Kiusallinen kysymys. Kuinka pitkäksi, Laura Voutilainen, annat kainalokarvojen kasvaa? En ollenkaan. Etkö? Ei. Heti pois kaikki. Ei mitään. Hyi. Hyi kainalokarvoille. Okei, hyväksytään vastaus. Kiitoksia näistä vastauksista. Toivottavasti ne olivat kiusallisista kuultavaa myös teille. Me ainakin nautimme tästä. Mä tykkäsin tästä jo, hei. Joo. Lisää. Meille meidän kiusallisten kysymysten saaga jatkuu. Ei vielä kerrota milloin ja kenen kanssa, mutta hyvät kuulijat, kyllä näitä vielä piisaa tulevaisuudessa. Laura Voutilainen, ihanaa, että kävit täällä studiossa. Kiitos. Höpöttelemässä meidän kanssa. Tämä oli mielenkiintoista.